menee. Veto! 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 Hyvin menee! Hienosti menee! Veto! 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 Hyvä ja seis! Kyllä! Tämä meni aivan loistavasti tänne. Sitten se seuraava maali, niin näkyy tuolla. Tuolla kaksi pajukkoa tuolla. Lähdetään melomaan taas. Kaikki meloo. Veto! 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 Hyvin lähtee! Veto! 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 Melotaan, melotaan! Melo, melo! Veto! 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 Vielä melontaa, niin päästään tuohon Suomen virtaukseen. Loistava. Siinä. Loistavaa. Kiss. Kiss. Kiitos. Aivan mahtavaa.